Niin. Magnus on tuusakku. Ja niin kuin piti soittaa sille. Pakokauhua. Vittu kun tää on vaikea laittaa tää penkki. Se puree näissä. Se ei tarkoitettu, että nää satulalaukut menis sieltä. Täällä on kaksi sellaista klipsiä. Toi klipsi on ihan mennyt. Tää missä olisi tuo lukko, niin ei. Pitäis hakea pensaa ja tuo on masaikin koeajolle. Ei sitä sinne mene. Eihän se voikaan mennä, kun se on toi lukkosalpo päällä. Mä ajattelin tuon talliin. Kun mä en nyt tota noin. On niin epävakaa. Paitsi nyt on selvästi hieno, mutta kun kerkesin ottamaan pari pientä tilkkaa leijonaa. Niin kuin mäkin. En näyttää sulle, mutta piti tulla se iso jakari, kun mä kaatsin tällä kerran kyljelle. Niin taitto toi leputustapin tämän puolen juttu. Mä enkä nytkään muistanut tuo sitä. Eikä täälläkään ole mitään. Ei se onnistukaan kuin isolla jakarilla. Tai sitten tois työkaluja ja takois sitä suoraksi. Näinhän mä teenkin se.
täyttyskulaisi tosta. Kyllä se on. Se menee ihan jakarille. Vittu kun en muista. Unohtunut niin paljon muutakin. No se nyt kerkee tietysti. Sahatana kun tuli hiki tuossa päivällä, kun... tai tunti sitten joskus, kun... nyt olisikin hyvä keli laittaa. Vittu hiki lenni. Kyllä laitoin sitä akkua meinaa. Siitä on puhe. Istun puhuta. Sehän on kiivetä perkille hakemaan se. Semmoisen istu sitten. Ja toi akku pitäis. Onks mun täällä puhelin? On. Eikä tätä nyt enempää tarvittais taas kuvatakaan. Moi.